Tiedättekö te, miten paljon minua ottaa päähän? Minä olen äsken kiljunut koko henkeni varmaan irti tämän pelin takia. Ja tiedättekö, mitä mulle kävi? Mulla ei tietenkään ollut mikki päällä. Oikeesti. Jumala auta mua. Mä en kestä. Tää on ihan kamalaa ja nyt mun täytyy ottaa tää uusiksi, koska mä oon idiootti. Mun täytyy kokea tää kaikki uusiksi nyt. Ja mä en oikeesti oo varma yhtään miten tätä pelataan. Se ei oo vieläkään valjennut mulle. Muuta kuin, että mä en varmaan saa katsoa sit tota hyypiöä, mikä näkyy tossa oikealla alhaalla tällä hetkellä. No saved games, en ihmettele. Janska Place. Ei, mien haluu tätä enää, mien tehnyt jo 2 kertaa. Mie tuun niin kuolemaan. Ei voi mitään. Ihan vitun sama. Kuollaan joka tapauksessa. Okei, nyt mä lopetan tän. Mut oikeesti, miten niinku näin tällainen huono grafiikkainen tavallaan peli voi aiheuttaa sellaista, siis nää on paljon parempia kuin jotkut Resident Evilit tai tällaista, niinku, että näissä saa vittu oikeesti pelätä. Hei! Miksi te... Älkää menkö sinne! Älkää menkö sos! Älkää menkö sinne. Mikä toi on? Ei! Please! Päästäkää mut ulos, päästäkää mut. Mä en ymmärrä mitä. No, huomaa. Let me out. Please maintain a direct eye contact with SCP-173 and wait for further What the hell? Nyt loppu. Mä en halua. Hiljaa noi äänetkin on ihan kauhea. Joo, okei. Mä menen. Mä en tiedä kuka mä oon, mitä mä teen täällä. Mut päästäkää mut vittu pois. Mitä nää äänet on? Pelottaa niin paljon, että mien pysty hengittää kohta. Pitääks mun nyt oottaa, että mie törmään siihen typerän näköiseen olioon ja kusen housuuni kenties? Mitä mie ootan? Mitä mie teen? Mun pelottaa minusta. Mie näen sen. Gonna go. Se on tuolla. Se on tuolla. Ei vittu. Pysykki siellä. Pysy siellä! Pysy! Mä en pidä tästä yhtään. Okei. Mikä toi ääni on oikeesti? Mä oon niin pelossa, että mä en saa oikeesti saada. Tää ei oo yhtään chill. Siis joku amnesia nyt on vielä, koska tietää tavallaan mitä siinä. I need a key card. Ei tästä tarvii jotain tällaisia. Okei, mä etin sen. Varovasti. Vittu me katsoin, että toi lamppu oli se.
Nyt ihan oikeesti. Tossa. Ota se. Saanko mie ton pois jotenkin? En vai? Mie tarvin sen! Hyi vittu mikä tää on? Special Containment Procedures. No physical interaction with this. Allowed it any time. All physical interaction must be approved by no less than 2 years old from... For your information, I got nothing to say. Miksi mun piti ottaa kaikki? Eikö me saa noita dokumentteja pois mun kädestä? Oh, yes. Hyvä. Ja nyt mä otan ton. Ei, mä en halua sitä takaisin, kun... Täytyy, että mä haluan tuon. Se. Kiitos. Onks tää? Keycard. Oh yeah. I'm a badass. Free bitch, baby. Freak bitch. Okei. Ei naurata. Hei! Mä voin olla valot kiinni. Jos minun pelottaa, niin mä teen näin. Mä en näe yhtään mitään. Ja se... Ei! Me suljen silmät näin. Jep. Nyt avartuu systeemi, hei. Lähteekö se sit itsestään pois? Hyi vittu. Se on jossain. Voisiko joku kertoa, mitä mä teen täällä? Ei vai? Mä en pidä tästä paikasta. I seriously don't fucking like this place. Joku tarkoitus mulla on olla täällä. SCP. Okei. Mitä mä teen täällä? Kertokaa nyt joku. Miksi mun piti päästä tänne? Hehe. Mä oon niin viisas. Ihan oikeesti en mä tee täällä yhtään mitään. Toi ääni ei oo hyvä. Okei, mä menen tänne. Fuck yeah. You can't carry more than... Joo. Yritätkö kertoa? Jep, mä menin takas samaan paikkaan. Ei kai siinä mitään. Mä en pääs tuolta mihinkään. Hei! Mä luulin, että mä pääs pois. Se oli täällä. Ei oo enää. Enkä mä pääse tonne. Bop! No, oo se sit siellä. Well. Okei. Ei se ainakaan vielä. Oh fuck. Tuu lähemmäs vielä. Mä tapan sut. Se on varma. Mitenkäs mun pitäis tehdä? Aha. Tulis mä tuolta? Epäilemättä tulin. Kaution. No niin, tietenkin tällaiseen huoneeseen, että
Ja kuolet varmasti. Well. Okay. It's okay. It's okay. It's so fucking okay. Okay? It's okay. I need a gas mask. It's on. It's on. It's so fucking on. Mulla on kaasuna. Mun kurkku. You died. He. Ei, en minä halua enää. Minä haluan enää. Okei. Episode 1 loppuu nyt tähän. Mä jatkan joskus. Heippa.